Tästä. Onko siellä joku ansa vai? En mä usko. Siis vasen vai oikein? Mä muistan, että se kundi meni tosta jostain yhtäkkiä ihan päälle. Kuka se oli? No kyllä toi keskeltä näyttää tää vaan. Joo, mä muistan kuka se oli. Mitä Kimmo oli, joka hyppäsi? Ei vasenta reunaa pääsee näkään. Ei tosta. Siinä on kiivi. Jos sä isket ihan keskeltä, niin sit koskee tätä. Pointti oli lähinnä se, kun joku oli silloin niin, ehtiin niin. Mitään. Tuohan oli tuosta vasemmalta ihan hyvä rinjaa. Niin onkin. Tää on niinku himmatarkka. Niin. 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 Yksi, joko eikä on sitten chicken line. Joo. Jos se mennään samaan, niin vasemman nopeammin. Lähinnä mulla oli pointti noin tee, kun tää on vähän semmonen niinku. Ai jaa. Eikö se tuli ennen tuot sun? Tähän eikä osu. Silloinhan se kannattaa. Jos sä vaan pettää jonkun renkaan alla. Niin tähän on paljon hitaampi vettä. Ei, siis olettaa, että se renkki menee tosta suoraan, niin tää on kyllä nopeampi. On siihen nyt on jos. Mut vähän kalapeteista jotain valokuvia tosta siinä sikon. Niin, sekin on totta. No, todella. Toiset heittää perää. Pelkiä noin skinsin kuteet päällä. Kyllä mä vaikka sä uskokkaan, niin mä oon hypännyt. Joo, joo. Pääsuu. Kyllä simmo. Ai joo. Se on paha, kun sinne ei mitään vastavallia tule tasaselvi, sä voit vaan pyyhkästä jatkaa menemään. Näkee tässä vähän järkeä, porukkaa on jatkanut sitten. Tää tulee vähän niinku ehkä huono kulmalta tavallaan, että tää on aika... No meneekö se sitten tänne? Mene. No mikä, miksi kukaan tosta pystyy? Jos se hauskaa. Niin on se. Niin, siis ennen se oli paljon helpompaa. Ennen tultiin tuolta paljon kovempaa tuolta. Tässä joutuu oikeesti kelaan nyt vähän vauhtia. Tultiinko me nyt tuolta vai tuolta? Me tultiin... Niin, tuossa me tuli tuolta ylämäestä, tai alamäkeä tosi kovaa ennen. Ei tässä ole kyllä mitään epäselvää.